Moro hei, muutama sana Insta360 X4-kamerasta. Keväällä olin etsimässä seuraajaa vanhalle, ikivanhalle GoPro 8-kameralle, joka ihan ansiokkaasti palveli, mutta olin jo pidempään katsellut Insta360 valmistajan tuotteita vähän sillä silmällä, ja keväällä kun tuo X4-malli julkistettiin, niin kävin hakemassa yhden, ja nyt on muutaman kuukauden kuvannut sillä lähinnä purjehdushommia, mikä olisi sen lapsellisempaa, kuin aikuiset ihmiset kuvaa toisiaan purjehtimassa. Anyway, vähän käyttökokemuksista Insta360 X4 osalta. Tuohan on kuvattu Helsinki-Tallinnan reisissä elokuun loppupuolella. Sääolosuhteet oli ehkä vähän raffinpuoleiset suomalaiseen elokuuhun tai Suomenlahden elokuuhun. Ja ehkä ne on niin kuin valo- tai videokuvaamisen näkökulmasta. Sää oli sellainen, että ei ollut oikeastaan niin hirveän suurta inspiraatiota kaivaa isompia kameroita esille. Pikkusen yritin, mutta tuuli oli siellä 10 ja 15 metrin välillä oikeastaan koko illan ja yön, mutta tuolla Insta360-kameralla tuli tallennettua ihan ikimuistoisia hetkiä tuosta skabasta, ja ton Insta360-kameran ehkä paras puoli on se, että se tulee kaivettua esille ehkä silloinkin, kun muut kamerat jää vielä laukkuun, ja lisäksi sen käyttäminen on silleen easyä, että sä voit laittaa sen johonkin kiinni, ottaa käteen ja oikeastaan unohtaa sen olemassaolon, laittaa kameran pyörimään ja katsoa jälkikäteen, että mitä sinne oikeastaan tarttukaan. Tämänkin osalta toimintamalli oli juurikin tämä. Tämän Insta360-konseptin yksi ominaisuus on se, että oikeastaan mitään materiaalia, mitä sä tallennat sillä kameralla, et pysty hyödyntämään ilman vähintäänkin jonkinnäköistä jälkikäsittelyä. Kamerahan tallentaa 360-kuvaa, ja sun täytyy vähintään tehdä jonkunnäköinen reframingi sille jälkikäsittelyssä. Insta360 tarjoaa ihan fiksut appit sekä iOS-laitteille, varmaan myös Android-laitteille, en ole kokeillut, sekä desktop-käyttöön ainakin macOS:lle on ihan asiallinen softa. Mutta se, mitä sun siis täytyy käytännössä vähintään tehdä, on se, että sun täytyy asettaa se kuva-ala ja suunta, johon sä katsot. Keyframeja asettelemalla voit tehdä nättejä, smootteja, siirtymiä keyframeista toiseen, ja eksporttaaminen onnistuu tietenkin tosi helposti suoraan esimerkiksi iOS-laitteiden kuvavirtaan, joten tuo systeemi on kyllä tosi helppokäyttöinen ja kätevä, mutta verrattuna perinteisiin kameroihin, niin konseptin mieltämiseen menee ehkä muutama käyttökerta. Pidempää valo- tai videokuvaushommia tehneelle tämän Insta360-konseptin hahmottaminen vaatii ehkä hiukan sen vanhan mindsetin purkamista ja uudelleen miettimistä, mutta tämä systeemi on oikeasti tosi makea ja inspiroi kyllä varmaan kokeneempaakin kettua. Esimerkiksi nämä pätkät tässä on kuvattu tai oikeastaan siis eksportattu täsmälleen siitä samasta materiaalista, joka sillä kameralla on tallennettu. Nämä on kuvattu kesällä, muistaakseni heinäkuun alkupuolella. Tässä mennään Hangon läntisellä selällä matkalla kohti Hankoa. Huikea hieno keli, huikea hienoja kesämuistoja. Muutama sellainen vähän teknisempi huomio Insta360 X4-kamerasta ja sen ominaisuuksista. Toi matsku on usein aika rakeista, myös ihan päiväolosuhteissa.
Jälkikäsittelyssä, kun zoomaat sitä yhtään, niin huomaat, että se aika nopeasti muuttuu rakeiseksi. Resoluutiota pystyt tietenkin kasvattamaan sillä, että valitset aina kun mahdollista niin sen 8K-resoluution käyttöön. 8K-resoluutiolla tuo kamera kuitenkin kuvaa enintään 30 freimiä sekunnissa. Ja huomaan, että itse käytännössä aika usein päädyn valitsemaan sen 5.7K-resoluution 60 freimiä sekunnissa frame rateillä, joka taas tarjoaa mahdollisuuden hidastaa sitä matskua jälkikäsittelyssä, varsinkin erilaista liikettä sisältävissä jutuissa, niin kuin noissa purjehdushommissa. Aika usein päädyn valitsemaan sen 5.7K-60fps-asetuksen sinne. Mutta siitä huolimatta, että toi on välillä aika rakeista ja sen resoluution rajatkin tulee ihan selvästi näkyviin, jos yhtään lähemmäs zoomaat, niin varsinkin se rakeisuus on ihan kohtuullisen siedettävän mukavan näköistä. Se on sellaista suhteellisen luonnollisen näköistä, joten sen kanssa kyllä pärjää aika hyvin, varsinkin kun ottaa huomioon, että mitä kaikkea muuta tuolla kameralla pystyy tekemään. Ja tuskinpa kukaan oikeasti edes odottaa, että tuollaisella action-kameralla pystyy kaikissa tilanteissa tuottamaan teknisesti vastaavaa kuvaa kuin jollain usean 1000 euron full frame elokuvakameralla. Tilanteessa, jossa tuo kameran dynamiikka-alue on koetuksella, eli tilanteet, joissa kuva-alalla kirkkauserot on suuria, tuo Insta360X4 pärjää ihan yllättävänkin hyvin ollakseen tuommoinen action-kamera. En tiedä, mitä kaikkia taikoja tehdään softalla, mutta lopputulos on ainakin useimmiten ihan oikeinkin mukavan näköinen. Muiden teknisten ominaisuuksien osalta ehkä täytyy mainita, että kamera luvataan olevan ainakin jossain määrin vesitiivis. Olen myös tämän käytännössä kokeillut, tuntuu hyvin toimivan. Nuo irrotettavat linssisuojukset kerää huuretta näistä tilanteista tosin aika helposti, ja ne irrotettavat linssisuojukset muutenkin kerää aika helposti kaikenlaista pölyhiukkasta ja muuta, joka sitten näkyy toisinaan kuva-alalla. Joissakin tilanteissa olen huomannut, että tämän kameran kyky liimata se 360-kuva yhteen tuottaa sinne saumakohtiin vähän jonkunnäköisiä epäjatkuvuuksia tai muita häiriöitä, mutta nämä tilanteet on ollut kyllä melko harvinaisia. Mulla on käytössä se 3 metrin selfie-keppi tuohon kameraan, ja tuon kameran kyky poistaa se siitä kuvasta on aika hyvä itse asiassa. Joissain tilanteissa, joissa se selfie-tikku heiluu oikein paljon tai taipuu oikein paljon, siitä jää jonkun verran näkyviin, mutta pääsääntöisesti tuo tuntuu kyllä toimivan aika mukavasti. Kameran pohjasta löytyy fiksusti 1/4 tuuman kierre, joka on jonkunlainen alan standardi. Erilaisia kiinnitysvaihtoehtoja löytyykin, siis huikea määrä klämppejä ja mountteja joka lähtöön, etkä ole sidottu esimerkiksi siihen GoPron omaan systeemiin, joka vieläpä tuntuu menevän aika helposti rikki. Mullakin on käytössä tällainen Small Rigin valmistama klämppi, johon tuon kameran saa helposti kiinni, ja sille onkin ollut käyttöä aika paljon. Kaiken kaikkiaan muutaman kuukauden käyttökokemukset Insta360X4-kamerasta on aika myönteiset. Kuvalaatu on parempi kuin mitä odotin. Odotukset ei ollut ehkä kauhean korkealla, mutta tuo videomatsku, mitä tällä kameralla pystyy tuottamaan, on oikeastikin aika mageeta. Laatu esimerkiksi sosiaalisen media-alustoille on ihan riittävä. Mitä elokuvatasosta tuolla ei ehkä pysty tekemään, mutta ei ole varmaan tarkoituskaan. Appi, jolla käytännössä teet sitä jälkikäsittelyä, on aika helppokäyttöinen. Ilman käyttöohjeitakin opit käyttämään sitä melko nopeasti. Ehkä jotkut edistyksellisemmät featureit jää löytymättä ilman helpin tavaamista, mutta se on varmaan ihan ymmärrettävää. Yksi juttu, mihin mä oon itse henkilökohtaisesti jotenkin viehättynyt, on action-kameroilla otetut stillikuvat, ja niiden osalta myös Insta360X4 on ihan kiinnostava työkalu. Laatu on joo teknisesti joiltakin osin vähän rajoittunut,
mutta toisaalta ne tilanteet, mitä pääset taltioimaan tällaisella action-kameralla, on usein aika ainutlaatuisia ja mageita, ja niihin kuviin tulee tallennettua juttuja, joita ei ehkä pystyisi tallentamaan isolla järjestelmäkameralla vaikka. Loppu muutama kuva. Kiva, kun kattelit videon. Kiitti. Moro.